Tästä saa hyvä maksaa sitten, se täytyy se. No joo, kuinka iso kala tuo olikaan? 5,8. Oho, Uusi enkka. no niin. Se on niin painavakin, että varmaan raskas nostaa. Kato ihan tyhjä maakin se. Tämähän on tosi painava, kun tässä on, kato, kun taas syönyt jotain. Joo. Tämähän on ihan tyhjä maa. Sen takia se kävi niin hyvin siihen kimppuun siihen. Ja mulla oli nyt tommonen uusi uisti, mitä mä kokeilin, kun mä nyt kokeilin. Tää se uusi, mutta mä en oo sitä. Se on niin liukas, että pitäisikö olla jotkut käsineet. Mulla on tuo käsineet. Mitä? Mulla on tuo käsineet, jos Joo. Eväät pois. Tässä tuolla on noi suolet Tässä ja maksaa sieltä, katsokko se. suolet. Siinähän, eikö se ole siinä se maksa? Joo, aika iso. Oi, kun iso maksa. Se olikin hyvän makusta, kun oliko se eilen, kun tehtiin siitä maksasta, niin se olikin yllättävän hyvä. Mun mielestä se kyllä vähän maistui ihan niin kuin olisi syönyt silakkaa. En mä sit tiedä. Nyt kala tippuu, apua. Tää vähän viertää tää meidän kalapaikka. Tää pitää saappaalla kiinni, että se ei lähde. Toi pitäis käydä saada toi. Se hajoaa toi. Ai hitto, kun se hajoaa. Ja sit toi kato tuo sappi, se ei saa hajoa. Tämä. Joo. Se sappi on siinä roikkuu jännästi. Miten sen ottaa sitten pois? Oho. Nyt olisi hyvä käsine. Liukuu niin kauheasti. Ai nyt sä sait hienosti. Oho, nyt se pikkusen halkesi tosta. No, linnut tykkää. Oi, nyt se tipahti. Tää on pöytä niin tyhmä, että mä en tiedä, koska siihen saas kunnon pöydän, kun se on aina sit samalla. Ja uudelle. Oi, nyt siitä valuu verta. Niin, kun se pitäisi verestää. Missä se oli? Se on paljon vaikeampi tuommoista isoa, kun se on niin painava ja heiluu. Kun... Karkaa. Ei se ei pysy millään käsissä. Heti se karkaa. Sitä ei käsillä kyllä pidä kiinni. Pitäisi olla. Niin, se pitäisi olla jotkut käsineet. Missä ne sun käsineet on? Onko ne tuolla
veneessä. Mitä mä tästä nyt kysyn? Siellä on ne suolet vielä. Joo, se jää se. Tässä olisi ketulla nyt ruokaa. Niin, kyllä se kettu voisi tulla. Joka päivähän se varmaan käy tuossa, niin pari kertaa olla nähty, mutta kun eilenkin näin vaan hännän vilahtavan. Se on niin nopea. Oho, sinnekö se meni nyt? Eikö siitä enää oteta? En mä siitä mitään. Tuota selkäpuolta. Ei mä, mitä se, ei tästä pysyä ruokaa. Aha. Niin kamalan liukkaita. Missä se sitten se? Mites tää saa kerran? Mitenköhän noi lokit pystyy ton syömään, ton kalan, kun se on No noin en iso. minä tiedä, kyllä se vaan syö. No sitten se pitää se ketun kyllä tulla hakemaan tuo. Kyllä se kettu se ton haistaa. Se käy tässä näin, niin vie mennessä. Ei tästä tunnu mitään ruokaa.
Jännän punainen toi keskiosasi. Sitten tuota näkee, kun mä teen seivassa sitten. Vähän pienemmän sitten se kamala iso. Niin otat sä vielä kotonakin ruotoja pois jotain siitä? Ei, kun mä saadaan siihen sekoittiin. Niin joo, kun me laittaa siihen, tehdään kalapullia, niin joo. No niin. Siinäpä ne.